Oikein hyvää päivää kaikille, täällä Reino Holopainen. Ja mulla on nyt ollut vähän tässä muutaman päivän ajan flunssan oireita. Et en tiedä, onko korona vai ihan sitten tavallinen flunssa. Voi olla kumpi vaan. Terveyskeskuksessa eivät kuulemma ruppee tutkimaan edes, koska ei ole vakavia oireita. Et mulla on kurkku ollut kipeä ja sitten vähän yskää ja vähän nuhaa. Vähän kuumeinen olo on ollut, mutta nyt tänään nämä oireet on selkeästi kevyemmät. Että olisiko 4 päivää ollut näitä oireita, niin nyt alkaa olla selkeästi jo paranemman päin, että ei tullut mitään vakavaa, mutta tämmöistä pientä flunssaa on tosiaan ollut. Et en tiedä tosiaan onko korona vai mikä. Mutta nyt sen verran hyvä olo on kuitenkin, että ajattelin, että voin tämän videon kuvata tässä. Ja tämän aiheena on laihduttaminen, aineenvaihdunta ja tämmöinen säästöliekki-ilmiö, eli metabolic damage, puhutaan englanniksi. Nämä tarkoittaa minun mielestä samaa asiaa, eli metabolic damage ja säästöliekki suomeksi on samanlainen tilanne. Ja tätä videota toivo tämmöinen katsoja kuin Rampe Tuikkonen, joka on aika paljon kommentoinut näitä videoita ja välillä laittanut aika kriittistäkin kommenttia. Ja hän kirjoittaa, että seuraavaksi toivoisin videon aiheesta metabolic damage ja sen purkaminen sekä metabolian kiihdyttämisestä. Metabolic damage on todella yleinen asia jojolaihduttajien keskuudessa. Sinullakin valmennettavissa tapauksia varmasti ollut, joten videoaiheesta olisi hyvää ja siitä, miten suosittelet purkamaan sen. Ja tämä on tosiaan hyvä aihe. Varmasti siellä kotikatsomoissa on laihduttajia, ketkä on kiinnostuneita kuulemaan näitä juttuja. Ja tästä aineenvaihdunnasta on saatu tehtyä mediassa ja somessa vähän semmoinen mystinen aihe, että mikä sen nopeuteen nyt oikeasti vaikuttaa ja mikä ei. Ja en väitä itsekään vielä tietäväni kaikkea mahdollista näistä asioista, mutta olen monta vuotta kuitenkin näitä tutkinut ja edelleen koko ajan jatkan opiskelua lisää näistä aiheista. Ja olen tehnyt personal trainerina virheitä, että olen tehnyt asiakkaille liian tiukkoja ruokavalioita tai treeniohjelmia tai liian löysiä, että ei ole välttämättä ollut sille ihmiselle sopivat ohjeet. Ja pyrin näistä aina ottamaan opiksi ja mietin aina, että mitä olisin voinut tehdä paremmin. Ja tällä hetkellä aika hyvä käsitys on mielestäni näistä asioista. Ja tämä laihuttaminen, että miten se tehdään oikein, että vältetään tämä säästöliikki, niin ei itse asiassa ole hirveän monimutkaista. Että siitä on saatu jostain josta tehtyä vähän monimutkaisempaa, mitä se oikeastaan on. Ja nyt ihan ekana, niin tässä on tämmöinen taulukko siitä, että mistä asioista päivän energian kulutus ihmisellä koostuu. Kun puhutaan aineenvaihdunnan nopeudesta, niin tarkoitetaan sitä, että miten paljon keho kuluttaa päivän aikana kaloreita kaikkiin elimistön toimintoihin. Täällä ihan pohjalla tuo PMR tarkoittaa levossa tapahtuvaa energiankulutusta, johon vaikuttaa kaikista eniten se, minkä kokoinen keho sinulla on. Ikä vaikuttaa myös ja lihasmassan määrä. Et mitä enemmän sulla on lihasta, niin sitä enemmän sinä kulutat ihan levossakin energiaa. Et se on yksi hyvä syy tehdä tämmöistä voima- ja lihaskuntoharjoittelua. Sitten seuraava kohta on tuommoinen niitti, eli tämmöinen varsinaisen kovan treenin ulkopuolella tapahtuva pieni arkiliike, että makkaatko sinä koko päivän sohvalla vai ootko sinä jaloillaan, teet käsillä asioita ja kun puhutkin, niin kaikki tämmöinen liikehdintä, niin ne kuluttaa energiaa myös. Sitten on ruoan aiheuttama energiankulutus, eli myös ruoan sulattaminen vaatii energiaa ja tätä energiankulutusta lisää vähän se, niin kuin mitä sinä syöt, et etenkin proteiinilla on tähän selkeä vaikutus, että kuluu enemmän kaloreita, mutta kuitenkin se on aika pieni osa koko päivän energiankulutuksesta se mitä sinä syöt, mutta tosiaan on vähän vaikutusta sillä. Ja sitten ylimpänä on treenin aiheuttama energiankulutus, joka nähdään, että se on aika pieni osa tuosta koko päivän kulutuksesta. Mutta tämä on nyt semmoinen keskivertotaulukko, eli nämähän voi eri ihmisillä olla vähän eri suhteissa, riippuen miten paljon treenaa ja mitä syö ja tälleen. Että totta kai se liikuntakin on merkittävä asia, että voi olla semmoinen tilanne ihmisellä, että treenaa
monta kertaa päivässä tai tekee hyvin raskasta fyysistä työtä, niin voi olla, että paino puttoo, vaikka ei olisi tavoitteenakaan pudottaa painoa, koska kuluu niin paljon energiaa siihen liikkumiseen, että totta kai sillä on vaikutusta liikunnalla. Mutta ei kannata yrittää silti laihuttaa pelkästään sillä liikunnalla, että varsinkin jos ei tarkkaile ollenkaan mitä syö, niin saattaa lisätä sitten syödä sitten enemmän sen verran, mitä se liikunta lisää sitä energiankulutusta. Että kuitenkin ruokahalu lisääntyy myös, kun treenaa kovasti, niin voi olla sitten semmoinen plus minus nolla tilanne. Ja aika vaikea ylläpitää myös semmoista, että treenaisi monta tuntia joka päivä, niin ei ehkä kaikilla onnistu kovin helposti semmoinen. Että parasta on lisätä liikuntaa ja syö vähän vähemmän. Tai jos treenaa jo paljon, niin sitten vähentää vähän syömistä. Tai jos syö jo tiukasti, mutta ei liiku, niin sitten rupeaa liikkumaan vähän enemmän. Ja sillä tavalla saahan sitä energiavajetta aikaan. Eli se, millä tavalla laihtuminen tapahtuu, on se, että syödään vähemmän energiaa, mitä kulutetaan. Ja tämä on varmasti kaikille ihan selkeä asia, mutta se, että mitenkä paljon nyt pitäisi vähemmän syödä, niin se on vähän semmoinen epäselvempi asia varmasti. Ja nyt tullaan tähän tärkeäseen videon pointtiin. Mitä tiukemmin syödään alle kulutuksen, niin sitä enemmän keho alkaa tekemään tämmöisiä adaptaatioita, jotta se pärjäisi pienemmällä energiamäärällä. Tämä on tämmöinen luonnollinen reaktio, mikä kuuluukin tapahtua, että jos ruokaa on hyvin vähän saatavilla, niin keho ei kuole nälkään niin äkkiä. Toki jossain vaiheessa kuolee, jos on ihan syömättä, mutta ei niin äkkiä. Elikkä, ja tässä on toki vähän eroja ihmisten välillä, miten äkkiä nämä reaktiot tulee, mutta keho vähentää aineenvaihduntaa. Ihan lepokulutus vähentyy, sitten niitti vähentyy todennäköisesti, eli sinä oot, kaikki tämmöinen ylimääräinen liikehdintä vähentyy ihan itsestään, ja sinä oot väsyneempi, jotta sinä et kuluttaisi niin paljon energiaa. Nähdään tämmöisillä fitness- ja kehorakennusurheilijoillakin, kun on tiukalla dietillä, että ne saattaa olla tosi hittaita ja niin kuin silmän räppäytyksetkin saattaa olla tämmöisiä hittaita, kun ne syö sillä hetkellä niin tiukasti. Ja keho alkaa käyttämään ne ruoasta tulevat kalorit tehokkaammin. Keho vähentää lämmöntuottoa ja sitten ruokahalu kasvaa. Eli voi tulla kaikkia mielitekoja, just kaikkia herkkuja tekee mieli, mistä saisi kaloreita. Ja kaikki nämä tapahtuu sen takia, että keho tosiaan selviäisi eikä kuolisi nälkään. Ja se valmistautuu myös siihen, että sit kun sitä ruokaa on taas saatavilla, niin se varastoi sen energian sitten tehokkaasti. Ja voidaan joutua semmoiseen tilanteeseen, joka kutsutaan tätä säästöliekki-ilmiötä. Eli keho, ihminen syö tosi tiukasti, vaikka 1000 kaloria vaan päivässä, mikä on siis tosi pieni määrä. Yleensä suositellaan, että ei mentäisi alle 1500 kalorin, että se on niin kuin jo aika tiukka määrä. Mutta monilla niin kuin näkee tämmöisiä tosi tiukkojakin diettejä kyllä. Et varsinkin jos on anoreksia, niin ne saattaa anorektikot mennä tosi pieniin kalorimääriin. Ja no niin, mutta esimerkiksi nyt se 1000 kaloria ja sitten ihminen treenaa vielä tosi paljon, tekee juoksumatolla vaikka 2 tunnin aerobisia treenejä ja se juoksumatto näyttää, että olisi kulunut 1000 kaloria siinä treenissä. Ihminen saattaa ajatella, että miten on mahdollista, että ei paino puttoa, jos ihminen syö vain 1000 kaloria ja kuluttaa jo siinä treenissä 1000 kaloria. Mutta nyt ollaan just siinä tilanteessa, että keho on niin paljon hidastanut aineenvaihduntaa, että se pärjää pienemmällä kalorimäärällä. Että se ei pidä paikkansa, mitä se näyttää se juoksumatto, että se ihminen olisi kuluttanut. Ja pitäisi nyt käytännössä näännyttää itsensä, että puttoisi paino alaspäin. Ja tosiaan totta kai, jos ei syö mitään, niin laihtuu ja lopulta kuolee nälkään, mutta keho yrittää hidastaa sitä nääntymistä. Ja näillä anorektikoillakin tulee näitä vastareaktioita. Että niillä on vaan niin voimakas itsekuri jostain tullut, että ne pystyy niin kuin vastustamaan kaikkia näitä asioita. Mutta niilläkin niin kun on aineenvaihdunta hidastunut tosi paljon, että ne ei kuolisi nälkään niin äkkiä. Toki jossain vaiheessa voi kuolla, mutta tosiaan niilläkin on aineenvaihdunta hidastunut tosi paljon.
Ja tässä vaiheessa, kun ollaan tosi pienillä kaloreilla, niin voi ruveta kärsimään sisäelimet. Menee hormonitoiminta sekaisin, lihakset pallaa pois ja kuukautiset voi jäädä pois naisilla ja tälleen, että siitä voi olla sitten haittaa tällä tavalla. Että ei ole niin kuin tervettä enää millään tavalla semmoinen laihduttaminen. Ja mitenkä nyt vältetään tämä säästöliikki-ilmiö, että se laihduttaminen tyssäisi siihen, että syödään tosi tiukasti ja treenataan tosi paljon, mutta paino ei puttoa, niin on se, että laihdutetaan maltillisesti. Jostain syystä ihmisillä on hirveä kiire joka asiassa. Olipa sitten laihutus tai lihaskasvu tavoitteena, niin pitäisi hirmo äkkiä tapahtua jostain syystä ne asiat. Et en tiedä miksi. Mutta ne ihmiset, mitkä onnistuu näissä asioissa, on kärsivällisiä, tekee pitkällä tähtäimellä, pitkällä ajanjaksolla asioita. Eli kärsivällisyyttä vaaditaan. Eli semmoinen ruokavalio, mikä ihmisillä todennäköisimmin onnistuu, on semmoinen, että siinä ei välttämättä lasketa edes kaloreita. Syödään vähän kevyemmin, mutta ei niin tiukasti, että joutuu hirveätä taistelua käymään itsekurin kanssa. Ja niin, eli nimenomaan syödään vähän kevyemmin. Ei super tiukasti heti etenkään, että sitä voi tiukentaa pikkuhiljaa. Ja että niin, se yksinkertainen vastaus, että se ei ole sen monimutkaisempaa sinänsä, kunhan löytää vaan semmoisen systeemin, mitä jaksaa noudattaa pitkällä tähtäimellä, että ihmiset voi laihtua hyvin monilla eri tavoilla. Että sen takia en halua itse painottaa mitään tiettyä tapaa syödä tai treenata, että kun on monia erilaisia tapoja, mitkä voi toimia. Mutta kaikissa on se, että tapahtuu tulleessa kalorivaje aikaan, mutta sen voi toteuttaa hyvin monella eri tavalla, että minkälainen voi olla pätkäpaasto, ruokavaliota, vähän hiilarista, kasvisruokavaliota, monenlaisia eri tapoja on. Ja niin kuin usein sanotaan, että nykyään painotetaan tämmöistä flexible dietingia, että se on joustava se ruokavalio, että ei ole super tiukka niin kuin joku omena-dietti just, ja ei välttämättä niinkään keskitytä siihen kaloreiden laskemiseen tai siihen, että syödään koko ajan vähemmän, vaan enemmän kehotetaan panostamaan ruoan laatuun, että se voi olla semmoinen parempi tavoite. Eli valita semmoisia ruoka-aineita, mitkä on täyttäviä, mitkä on ravinteikkaita, mutta niissä ei ole hirveästi kaloreita. Esimerkiksi ei kukaan varmasti voi lihota syömällä kaurapuuroa. Eli sinä et varmasti pysty syömään sitä kaurapuuroa niin paljon, että sinä rupeisit lihomaan sillä. Että niin kun, totta kai siihen voi lisätä sit voita ja kaikkea, mutta pelkkä itse kauraa hiutalle, niin siinä on hyvin vähän kaloreita ja se täyttää mahan sille, että sinä et pysty lihomaan sitä syömällä. Että ne asiat, millä lihotaan, on pizza ja suklaaherkut ja karkit ja sokeri, mehut ja limpparit, joista tulee huomaamatta kaloreita ilman, että ne täyttää hirveästi mahaa. Et varmasti tosi monella ihmisellä puttoo jo paino sillä, että rajoittaa vaan näiden herkkujen syöntiä. Että se on niin kun semmoinen tärkeä pointti myös tuo ruoanlaatu. Ja että syöt säännöllisesti suunnilleen samankokoisia aterioita. Siinä voi olla eroja, montako ateriaa sinä nyt syöt, mutta tosiaan säännöllisesti kuitenkin nukut riittävästi, vältät stressiä, ja näillä asioilla pääsee jo pitkälle. Eli tosiaan maltillinen laihduttaminen on semmoinen avainasema. Ja niin kun ihminen saattaa ajatella, että ajatellaan vaikka, että ihminen on laihuttanut vaikka kilon kuukaudessa, niin saattaa ajatella, että onpa hidasta, ei tämä onnistu. Vaikka tuo on itse asiassa tosi hyvä tahti. Sehän on vuodessa jo 12 kiloa, joka varmasti näkyy päälle päin, ja silloin ei todennäköisesti ole joutunut syömään super tiukasti, ja todennäköisesti saa pidettyäkin sen painon poissa. Eli tuommoinen maltillinen pudotus on todennäköisesti pysyvämpää kuin semmoinen, että super tiukasti yritetään pudottaa se paino. Näin. Nyt jos ollaan sitten siinä säästöliekkitilanteessa, että syödään tosi tiukasti, treenataan tosi paljon ja paino ei vaan puttoo, niin siinä vaiheessa kannattaa ottaa ihan semmoinen time outti. Eli lopetat sen dietin, vähennät treenaamista, et ruppe kuitenkaan ahmimaan ruokaa, vaan lisät pikkuhiljaa sitä syöntiä. Tämä on semmoinen tärkeä pointti. Eli pikkuhiljaa
lisätään viikkotasolla sitä syöntiä. Elikkä sitä aineenvaihduntaa ei voi varmastikaan niin kuin vaurioittaa pysyvästi, että se pallautuu kyllä, se anorektikoillakin pallautuu, mutta siihen voi mennä aikaa monta kuukautta. Elikkä se voi tuntua tosiaan, että se on jämähtänyt pysyvästi paikalleen, kun se pallautuu hitaasti. Mutta elikkä otat ihan semmoisen vuoden time outin. Ja lisäät ruokaa niin korkealle, kun voit nostaa sitä syöntiä silleen, että sulla paino pysyy samassa tai nousee vähän. Että se ei haittaa, jos se nousee vähän, mutta että sä et varsinaisesti rupee lihoamaan kuitenkaan, niin mahdollisimman korkealle kalorit. Ja sit jossain vaiheessa aloitat uudestaan sen dietin, mutta nyt tällä kertaa paljon maltillisemmin. Jos siis sulla on pudotettava paino, että no anorektikot on vähän huono esimerkki siinä mielessä, että niillä nyt ei varmasti ole välttämättä ole ylimääräistä rasvaa, mitä tarvii saada pois kehosta. Mutta jos tosiaan sulla nyt ylipaino on, niin teet silleen, että jos oot joutunut siihen säästölekkitilanteeseen, niin otat time outti siitä, rupeat syömään enemmän, sitten rupeat pikkuhiljaa maltillisemmin tekemään sitä diettiä sitten uudestaan. Ja paljon puhutaan tämmöisistä diettibreikeistä, että kannattaisikin tehdä silleen portaittain se painon pudotus, että ei syö koko ajan vaan tiukemmin ja tiukemmin, vaan välillä tulee pois sitä dietiltä ja voi olla semmoisia tankkauspäiviä, milloin syökin tosi reilusti, että niillä nopeutetaan sitä aineenvaihduntaa aina välillä. Ja näin. Ja mitä nyt tulee sitten treenaamiseen, niin siinäkin valihe itselle sopivia liikuntamuotoja. Hyvä tilanne on, että jos tekee sekä voimaharjoittelua että aerobista treeniä molempia. Näitä on tosiaan on hyödyllistä tehdä molempia, mutta ei niitä tarvitse tuntikausia tehdä joka päivä. Että joku 3-4 treeniä viikossa riittää kyllä. Ja sitten muuten arkena pysyt aktiivisena, että et makkaa vaan sohvalla koko ajan, vaan semmoista arkiliikettä on. Sitä saa olla vaikka joka päivä, mutta semmoisia kovia treenejä niin muutaman kerran viikossa. Että maltillisuutta siinäkin. Siinä on vastaukset nytten tähän aiheeseen. Toivottavasti tämä selventi tätä aihetta. Ja palataan. Moi moi.